Morjesta arvon katselijat ja kuulijat, tämä on Tekijäkästä Suomen kovimpia tekijöiden podcast ja mun nimi on Suihkosen Aatu. Morjesta munkin puolesta Häkkisetu tällä puolella ja vieraana meillä tänään on Timo Avdo. Toivottavasti sanoin sukunimen oikein ainakin lähelle, mutta tervetuloa. Kiitos. Meni kuule ihan vimpan päälle. No se on hyvä. On meidän joskus esitelty myös Timo Avokadona. Se on vähän niinku... Oliko minkälaisessa tilanteessa? No se oli semmonen, mä olin ekalla luokalla ja voitettiin futismatsi ja sitten tuli tää diplomi, että on osallistunut futisturnaukseen ja sitten kuuluu Timo Avokado. Mä että kuka ja mä vain. Ei kuitenkaan ollut missään puhujakeikan yhteydessä. Ei sentään. Se on ihan hyvä. Se on vähän niinku... Pitäisikö sun brändätä itses Timo Avokado? No en tiedä. Onhan se tietenkin terveellinen Kyllä, hyvä vaihtoehto. fressi. Niin, kyllä. Se olisi ihan hyvä, että brändivärikin tuli sitten lopulta saisi sitä aikaiseksi. Se on vähän niinku tuo, eikö Ivan Puopulullakin ollut sehän siis selitti silloin, kun se oli, että puupallo sun muuta, niin joskus ne menee sekaisin. Niin. Kyllä. Mutta ei mitään alkuun ihan niin ilmeisesti aika paljon niinku johtamisesta, itsestä johtamisesta ja tämmöisestä puhuskelet paljon, niin kerros ihan kuuntelijoille ja katsojille, että kuka sootin, mitäs touhuilet? No joo, no mun nimi on Timo ja mä täytin just 31 vuotta Vantaalta nykyään ja mä oon tehnyt tämmöisen 11 vuoden uran armeijan jälkeen puhtaasti niin kuin esihenkilö ja johtamistyön parissa. Ja mulla oli se lähtökohta ehkä se, että vanhemmat on muuttanut Suomeen vuonna 1992 ja semmoinen tosi kova kuri ollut niin kuin kotona. Ja mä oon aina ajatellut, että sit joku päivä, kun mä niin kuin pääsen tienaamaan, silloin nuorena mä ajattelin, niin mä saisin jotain niin kuin muutosta siihen niin kuin meidän arkeen ja siihen niin kuin elämään. Ja aika nopeasti mä huomasin, että itse asiassa se pelkkä rahanteko ei ole niin kuin se niin kuin syvin motivaattori. Sen takia mä en ole Suomen kovin myyjä, mutta sitten mä ajattelen taas, että siinä johtamisessa, mikä siinä mua kiinnostaa, on niin kuin se, että siinä saa auttaa muita ihmisiä, ja mä niin kuin saan siitä sen saman potkun, kun mä vaikka näen, että kaveri vieressä onnistui sillä, että mä tein jotain, niin se antaa mulle sen saman niin kuin semmoisen potkun kuin vaikka huippumyyjälle joku semmoinen jäätävän kokoinen diili. Että sulla on enemmänkin semmoinen, että pääsee tekemään huippumyyjiä, kuin että olla itse välttämättä se. Kyllä. Niin ehkä semmoinen impacti. Kyllä. Se on niin kuin tärkeä. Ja sitten jos mennään vähän vielä tavallaan suoraan syvään päätyyn, niin ehkä se lähtee myös sieltä lapsuudesta, että on itse kokenut, että ei välttämättä ole tullut niin kuin huomatuksi tai ei välttämättä ole saanut niin paljon rakkautta ja tällaista, niin sitten niin kuin ajattelee, että siellä työelämässä kun näkee niin paljon tämmöisiä elementtejä, niin pelkästään sillä, että sä pysähdyt, kysyt mitä kuuluu ja mikä homman nimi ja mitä voitaisiin tehdä ja oot siinä läsnä ja tukena niin kuin niille henkilöille, niin se niin kuin ilo, mikä siitä tulee, se kasvu ja kehitys, niin se on niinku, sitä ei voi oikein mitata niinku euroissa, ja se niinku ajaa tavallaan mua eteenpäin, että mä haluaisin niinku rakentaa Suomesta paremman maan, tehdä töitä. Kyllä. Mitäs tällä hetkellä? Ilmeisesti oot yrittäjän taipaleelle juuri hypännyt, niin mitäs tällä hetkellä agendalla? No joo, kyllä. Mä olin 4 vuotta siellä Huaweiin jälleenmyynnin johdossa, ja tavallaan semmoinen niinku korporaatioelämän niinku top-piste, mä ajattelen, että siitä ihan hirveästi ylöspäin niin kuin Suomen rajojen sisällä. Ei välttämättä, mä heti keksin, mihin mä olisin voinut niin kuin mennä. Ja sen jälkeen mä rupesin miettimään, että mikä voisi olla se seuraava steppi, ja sitten mä hyppäsinkin tavallaan täysin niin kuin päinvastaiseen paikkaan. Eli mä lähdenkin tänne B2B-maailmaan sieltä kuluttajaliiketoiminnan puolelta, ja nyt mä oon niin kuin tässä skeneessä, jos näin voi sanoa, niin vuode ollut. Ja kun mä seurasin, että mitä tässä mun ympärillä tapahtuu, niin ei oikein jäänyt mitään muuta vaihtoehtoja kuin hyppää sille yrittäjyyden tielle ja yrittää tavallaan niin kuin sitä kautta omalla esimerkillä rakentaa niin kuin sitä johtamista ja työelämää. Mitä kaikkea kuuluu tällä hetkellä sitten, jos yrittäjänä, niin ilmeisesti puhujakeikkaa on paljon ja niin mitä tavallaan konkreettisesti tällä hetkellä touhuilet? Joo, tuo on tosi hyvä kysymys ja mä oon tällä hetkellä tosi semmoisessa mielenkiintoisessa vaiheessa, että mä niin kuin rakennan sitä kokonaisuutta. Ja tällä hetkellä se kokonaisuus koostuu niin näistä puhujakeikoista, missä on vahvasti niin kuin teemana on niin kuin itseluottamuksen rakentaminen, ajankäyttö, tarinoiden voima. Eli aika tämmöisiä niin kuin mielentila, henkisen puolen niin kuin teemoja ja aiheita. Ja sitten mä oon myös solminut tämmöisen yhteistyösopimuksen erään HR-yhtiön kanssa, joka haluaa nyt kasvaa tänne pääkaupunkiseudulle.
me itse asiassa eilen kävin Turussa kättelemässä ja nyt on sitten tarkoitus ensi viikolla etsiä liiketila Helsingin ihan ydinkeskustasta ja lähteä tavallaan kasvattaa Nice. sitä puolta, niin mä hyppään siihen niin kuin yrittäjänä mukaan. Mitä se tarkoittaa käytännössä? No käytännössä tarkoittaa sitä, että nyt mä teen vähän niin kuin konsulttina. Okei. Lähden kasvattaa sitä toimintaa Helsingissä ja tietyn pisteen jälkeen hyppään toimariksi siihen uuteen perustettavaan yhtiöön, mikä sitten avataan, kunhan vähän saadaan aika kassavirtaa sinne pohjalle. Groupi alle, oma niin kuin yksikkö tänne Uusimaalle. Kova homma. Kuulostaa hyvälle. Kyllä, aika mielenkiintoiselle tavallaan tommonen niinku, vaikka on niinku kokemusta noista johtamishommista ja sun muusta työelämästä aika paljonkin, mutta kuitenkin niinku uuden edessä niin sanotusti, että niinku tommonen murrosvaihe, niin sinällään aika mielenkiintoinen tilanne. No joo, mä oon ajatellut sitä, jos mietitään niinku itsensä johtamisen tavallaan niinku puolelta, niin sehän niinku kasvattaa kaikkein eniten, että ei ole aina se tavallaan tuttu ja turvallinen, että näin mä oon aina tehnyt tai näin tää on aina tehty. Ja mä oon ehkä viimeisen vuoden ja ottanut kyllä kovia riskejä, koska mähän itse ensinnäkin irtisanouduin mun edellisestä duunista, mä hyppäsin tyhjän päälle ja mä vaan ajattelin, että no mä en nyt tiedä mitä mä teen, että mä vaan jään pois. Ja mä olin 3 kuukautta tekemättä mitään. Ja sitten mä päätin, että nyt on niinku aika lähteä tavallaan puhtaasti rakentaa. Niin mä haluaisin rakentaa sen silleen, että mulla on tää niinku mun oma puhumispuoli, tämä niinku vaikuttamispuoli niinku henkilönä minä. Esimerkiksi tänään mä oon täällä teidän kanssa. Mutta sitten mulla olisi myös tavallaan se toinen puoli, mikä on niinku vahvasti vielä syvemmän siellä niinku työelämässä. Ja tää niinku tämmönen HR-puolen, rekrytointipuolen business, niin siinä sä pääset yritysten kanssa ratkoon niitä henkilöhaasteita ja pääset tavallaan niinku sitä kokemustuomaa, mikä mulla on niinku just niiden ihmisten kanssa, niin mä ootan sitä komboa niinku innolla. Pakko ottaa kiinni, tuosta sanoit, että myynnin parissa olet ilmeisesti työskennellyt aina. koko... Joo, aina. Kyllä. Aina. Ja puhuit, että haluat tämmöisiä henkisiä asioita viedä eteenpäin, niin voisitko avata vähän sitä myynnin ja tämän henkisen puolen yhteyttä? Tai saatko kiinni tästä ajatuksesta, että mitä tarvitaan huippumyyjillä ikään kuin henkisellä puolella menestyäkseen, että pystyy diilejä sitten tekemään? Kyllä. No kyllä se on varmaan tämmöinen klassinen, että torjutuksi tulemisen pelko. Ja sehän estää meitä ihmisiä niin kuin lähtökohtaisesti monessa asiassa. Mä otan esimerkiksi itteni, silloin kun mä olin nuori, niin mä olisin tosi kovasti halunnut, että mä olisin niin kuin, saanut vaikka paljon treffipyyntöjä. Että mimmit olisi lähettänyt viestejä, että Timo, lähdetäänkö treffeille. Mutta eihän se mene silleen, vaan mun olisi pitänyt itse uskaltaa ensinnäkin lähestyä, että moi, miten menee, että mun nimi on Timo, niin kuin avata se peli. Jotta ne olisi saanut sen mahdollisuuden, kysy mua treffeillä. Niin eikö tuossa se sanontakin, että kukaan ei tule kotoa hakemaan? Ei Paitsi tuu. helkkarin hyviä koodareita. Ja tavallaan se pelko siinä on se, että mitä jos toi sanoo mulle ei? Niin sit jää niinku, se mahdollisuus jää käyttämättä. Mutta tavallaan sit kun yrität niinku sitä omaa mieltä muokata siihen, että totta kai se sanoo ei. Et munkin pitää perustella, että minkä takia se voisi olla kyllä. Tai oikeastaan en mä tiedä, ehkä se ei ole ihan hyvä juttu. Mutta ei jäisi tavallaan niinku siihen, ennen kuin mitään on tapahtunut, niin tavallaan niinku oman mielen teekö junan alle. Niin se on niinku mun mielestä se kaikkein keskeisin niinku siinä. Ja sitten taas toinen, jos tullaan niinku itsevarmuuteen. Jos mietitään, niinku, nyt voidaan puhua miehistä, kun mä edustan itse niinku miesoletettua, niin tavallaan niinku suomalaisessa yhteiskunnassa, niin eihän sitä niinku itsevarmuutta, vaikka nyt meillä miehillä tai yhteiskunnassa ylipäätänsäkin, niin eihän sitä opeteta missään. Sä meet päiväkotiin, sit sä meet eskariin, sit sä meet ala-aste, yläaste, lukio, yliopisto esimerkiksi. Niin eihän siellä missään opeteta sitä, että tiedät sä, että todennäköisesti 99 asiaa 100 menee ihan päin vittu. Ja sit se yksi asia, niin se sit niin onnistuu. Ja se joudut niin käsittelee aika paljon niin epävarmuutta ja epämielekkyyttä. Ja sehän musertaa sun itseluottamusta. Niin tavallaan niin se on niin sellainen. Mistä sulla, jos miettii tuota ja sit miettii, että sitä ei niinku opeteta, niin mistä sulla se tavallaan tulee? Että onko se siellä niinku tavallaan kumpua? Että onko se niinku just sieltä nuoruudesta, lapsuudesta? Sanoit, että vanhemmatkin muuttanut silloin Suomeen. Mistä muuten muutti Suomeen? Intiasta. Okei, joo. Ja niin, tavallaan mistä sulla niinku kumpuaa tämänhetkiset semmoiset, niinku, että on ehkä sitä itsevarmuutta ja ylipäänsä nämä ajatukset? No mä ajattelen, että se lähti rakentumaan tuossa joitain
vuosia sitten. Se kävi vähän tämmönen klassinen, että tuli ne muutosneuvottelut, ja se tavallaan mun koko identiteetti rakentui sen niin kuin työn ympärille. Eli tää, niin kuin nytkin mä mainitsin ihan itse, että mä olin siellä Huaweilla, ja se jälleenmyynnin johto, koska se on mulle niin iso juttu tavallaan mun niin kuin meni, että mä niin kuin elin tavallaan sitä niin vahvasti, että se rakentui mun niin kuin identiteetin ympärille. Et mä ajattelin, että ihmiset arvostaa mua sen takia, koska mun niin kuin sosiaalinen status on korkeampi kuin todennäköisesti kellään muulla siinä huoneessa, missä mä oon. Ja se oli niinku siitä tavallaan, kun tuli ne muutosneuvottelut ja mä sain kenkää, niin sehän niinku murentui kokonaan. Niin sit mä menin jotenkin tosi vaikeaksi, tosi syvälle itteeni siinä, että hetkinen nytte. Että on oltava niinku jotain muutakin kuin vaan tää työ minä. Ja sit niinku pikkuhiljaa sellaista niinku pientä työstöä itsensä kanssa niinku päivittäin. Että tavallaan löytää sen keinon niin kuin uudestaan, rakentaa itsensä ympärille niin kuin niitä asioita. Ja sehän lähtee niin kuin siitä, että luvataan itselle pieniä asioita ja pidetään niistä pienistä lupauksista kiinni. Pikkuhiljaa. Niin se lähtee se itseluottamus niin kuin rakentuu. Ja monihan käsittää väärin itseluottamuksen ja ylimielisyyden. Yhteiskunnassa me nähdään itsevarma ihminen yleensä tosi ylimielisenä, mutta sehän ei lainkaan ole niin kuin sitä. No siis ylimielinen ihminen on erittäin epävarma. Et sehän ei kestäisi tätä tilannetta, missä me ollaan nyt, me keskustellaan. Sehän ei pystyisi siihen, jos se olisi ylimielinen. Kun se on vaikea rauhoittua, olla niin kuin läsnä siinä hetkessä. Kun niillä on aina semmoinen näyttämisen, semmoinen feikki näyttämisen tahto niin kuin takaraivossa, ja ne ei kuuntele, kun ne miettii, miten ne vastaa seuraavaksi, ja näin poispäin. Kyllä. Mistä sitten, jos miettii tätä ylimielisyyttä, tuo on hauska aihe itse asiassa, jos miettii tätä ylimielisyyttä ja itsevarmuutta, niin mistä sen tavallaan erottaa ehkä sinällään, jos miettii, että onko oikeasti epävarma ja ylimielinen, kun sitten, että olisi oikeasti itsevarma, niin mistä tavallaan semmoisessa, niin kuin, mistä esimerkiksi sä vaikka huomaat sen? No, mä käytän itteeni esimerkkinä, kun mä ajattelen, että en mä halua kuitenkaan tehdä ikinä sellaisia oletuksia nyt suoraan. Mutta mä käytän vaikka itse semmoista esimerkkiä, että aiemmin, kun mä niinku olin jossain niinku esiintymistilanteessa, niin mulla oli aina vaikka kaulakoru, niinku näin. Ja mä ajattelin, että kun mä piiloudun tämän kullan taakse, niin tää tuo mulle varmuutta ja itsevarmuutta ja niinku, tää tekee musta jotain semmoista, mitä mä en niinku oo. Mutta sitten jossain kohtaa mä tajusin, että vaikka mä tykkään tästä nyt, ja se on mun kaulassa, mutta ei sen tarvi olla esimerkiksi niinku esillä sen takia, koska se antaa mulle jotain semmoista voimaa, mitä mulle ei muuttua. Että mä haluaisin niinku riisua itteni kaikesta sellaisesta ulkopuolisesta tavallaan, niinku, mitä mä sanoisin? Materiaalista. Niin, tai sellaisesta. Ja mä ajattelen, että se läsnäolo on kuitenkin sellainen, että se on niinku mun mielestä, mikä tuo niinku itsevarmuutta, kun sä voit olla siinä tilanteessa vaan niinku sä. Ja sä et mieti sitä, mitä se toinen miettii susta. Kun todennäköisesti se, mitä se toinen miettii susta, on täysin päinvastaista kuin mitä sä itse ajattelet sen miettivän sinusta. Mutta tuo on hauska, mitä sanoit, että vähän niin kuin riisua itsensä siinä. Ja eikö ole jännä ympäristö armeijassa? Periaatteessa, kun kaikki on siinä ihan samassa. Mä oon monesti miettinyt sitä, että se on tosi uniikki ympäristö siinä mielessä, että kaikki on siinä aika samassa muotissa. Ja ei ole mitään aina semmoista ennakko-oletusta kenestäkään. Niin mun mielestä se on jotenkin jännä ympäristö, just tuolta kantilta mietittynä. Mutta miten kun sanoit siitä, että nyt pakko vähän muistella, että mikä se juttu oli tässä, unohtui kesken lauseen, niin siitä, kun sanoit, että luvataan itselle asioita ja sitten lunastetaan niitä, niin pakko mennä siihen vielä takaisin ihan lyhyesti, että mitä ne asiat silleen konkreettian tasolla on, että jos täällä on joku kuulija tai katsoja, kuka haluaa, että hei, mä haluan nyt luvata itselleni jonkun asian, niin mitä ne voisi olla esimerkiksi, mistä lähtee liikkeelle? No mulle esimerkiksi, minkä mä lupasin itselleni, oli se, että mun pitää niinku mielenterveyspuoli niinku fiksata kondikseen. Ja se oli mulle niinku vaikeampaa kuin mitä mä vaikka alun perin ajattelin. Niin siinkin mä asetin niinku pieniä, että ensin mä lupasin itselleni, että tänään on se päivä, kun mä edistän tätä asiaa, että mä etin tämän vaikka terapeutin. Se oli niinku ensimmäinen juttu. Ja mä joka päivä aina vähän selasin yhtä semmoista sivua, että mä niinku löysin sen. Ja sitten kun mä löysin sen, niin sitten mä lupasin itselleni, että mä käyn täällä nyt kerran viikossa. No nyt se voi ehkä käydä sellaisen, mutta kerran viikossa mä käyn. Ja mä sitoudun tähän, mä käyn täällä kerran viikossa.
vaikka mä tiesin, että mä tuun käymään siellä koko vuoden, toisen, nyt on 3. vuosi niin kuin käynnissä, mutta silti, että mä aina vaan ajattelin, että mä käyn kerran viikossa. Mä oon luvannut itselle, että mä käyn siellä kerran viikossa. Sitten se vaan niin kuin toistuu. Ja sitten mä ajattelen, että sehän on hyvin niin kuin se, mitä sä lupaat itsellesi, niin sehän menee tavallaan tämmöisen niin kuin tavoiteasetelmaan, että se on joku tavoite niin kuin sulla. Ja sitten, että niitä tavoitteet pilkkoisi niin kuin pieneksi, ihan niin kuin tosi semmoista niin kuin naarattavan pieneksi, ja muistaisi niin kuin palkita itteensä niin kuin siitä, että on niin kuin pitänyt sit kiinni. Ja itse asiassa kaikkein helpoin tapa, mikä niin kuin mulla on ollut opetella niin kuin pitää niistä lupauksista kiinni, on se, että vaikka joka aamu, niin sängyn petaus. Et mä oon luvannut itselle, että joka aamu kun mä herään, niin mä petaan sen sängyn. Ja mä petaan sen, ja kello on 6.30, niin mä oon jo menestyjä, koska mä lupasin itselleni yhden asian, ja mä toimitin sen itselleni. Eli mä pystyin luottamaan siihen, että se mitä mä oon luvannut itselle, että mä niinku toimitan sen. Ja vaikka se kuulostaa tosi niinku hölmöltä, sängyn petaaminen, mutta se on niinku psykologinen vaikutus, koska sitten se seuraava asia, minkä sä lupaat itsellesi, on se, että sä syöt aamupalan joka aamu. Ja sä aina pikkusia harppauksia otat niinku sitä todellista tavoitetta, mikä oli vaikka mulla eka terapia, sit uuden työn löytäminen, sit yrittäjäksi hyppääminen, sit se epävarmuuden sietäminen. Mutta et se voi suoraan mennä niinku syvää päätyy, vaan sun niinku pikkuhiljaa, mutta se pitää porrastaa sillain niinku tosi pieniksi paloiksi. Tähän liittyy nyt hyvin ajankohtainenkin aihe, kun vuosi on just vaihtunut, niin uuden vuoden lupaukset. Ja ehkä niitä, en muista tilastoja, en tiedä tarkemmin, mutta se on aika iso prosenttiosuus, mikä on tavallaan uuden vuoden lupaukset niin kuustuu, olisiko tammikuussa 17. päivä tai joku on tämmöinen tilasto, en muista ihan tarkalleen, että voin valehella kyllä nyt tässä, mutta tarkastakaa. Mutta siis, että niinku, nämä uuden vuoden lupaukset, niitä miettii, ne on yleensä todella isoja. Ja sillä lailla, että niinku ajatellaan, että kun vuosi vaihtuu, niin teen nyt tämmöisen, että ensi vuonna on X, Y, Z ja näin, että sitten siitä just jää se niiden pilkkominen pieniksi ja sitten niitä oikeasti niinku konkretiaksi tuominen, koska siinähän ainakin mitä itse mietin vaikka omia tavoitteita ja tällainen, niin se kaikista hankaluus on niissä, että sulla on joku iso juttu, mikä sä haluat saavuttaa, mutta sä et ole niinku oikein, se vaan on se juttu, mutta sulla ei niinku ole tavallaan semmoisia konkreettisia steppejä, miten päästä sinne. Niin tavallaan miten lähtisi lähestyä vaikka, että muuttaisi uuden vuoden lupaukset enemmänkin tavoitteiksi, jotka pystyy pilkkomaan pienemmiksi ja saisi vähän semmoista konkretiaa, jotta ne olisi oikeasti mahdollista saavuttaa. No mä voisin tässä itse asiassa käyttää mun toiseksi nuorinta siskoa nyt esimerkkinä, kun just hänen kanssaan juteltiin siitä, ja hän niin kuin sanoi, että hän haluaisi nyt oikeasti niin kuin ottaa taas vähän niskasta kiinni, ja että on niin kuin huono fiilis. Ja mä niin kuin sanoin, että mä ymmärrän, että asiat on tapahtunut ja tuo huonoa fiilistä, mutta niin kuin, että sun pitäisi niin kuin sanoa, että sitä liikuntaa niin kuin lisätään. Kun liikunta on monesti semmoinen niin kuin helpoin keino, kun se ei maksa mitään. Riittää, että niin kuin poistut kotiovesta, sä voit vetää vaikka rappuun niin ees taas, tai mennä pihalle kävellä taloon niin kuin ympäri. Hän sanoi, että ei hän niin kuin missään nimessä. Sitten mä niin kuin sanoin, että mitäs kokeillaan silleen, että ihan vaan tämmöinen yhden päivän niin kuin kokeilut. Huomenna heräät 6, joo mä tiedän, se kuulostaa vähän, heräät 6, ja sen jälkeen menet takas nukkuu. Mut heräät, kun kello on jo 6, niin nouset, ja menet takas nukkuu. Mutta jos sä nouset, eikä huvita mennä nukkuu, niin käy vaan pihalla. Ja jos huvittaa nousta ja käydä vaan pihalla, niin jaksatko kävellä sen 200 metriä vaikka sinne kuntosalille, niin jos jaksat, koske oven kahvaa ja menet takas kotiin. Mutta jos huvittaa, on vaan puoli tuntia siellä. Kävele vaikka juoksumatolla. Ja sit tuu kotiin. Kun tässä on niinku monta niinku juttua nyt. Mennä salille on niinku se iso tavoite. Mä aloitan tammikuussa sali, mutta ennen kuin sä pääset sinne ovelle, niin siellä on monta muuta steppiä niinku välissä. Ja mä yritän niinku havainnollistaa hänelle sitä. Että kun sä voit asettaa niinku näitä tähän niinku väliin, että se salille pääsy voi olla se iso tavoite. Mutta mitä ennen sitä tapahtuu, siinä on niinku, sä voit yrittää niinku näitä tavallaan ylittää itsesi. Ja hän sanoi mulle, että siis voinko mä laittaa tavoitteeksi sen, että mä vaan herään ja menen takas nukkuu? Mä että totta kai voit. Kun sun pitää nyt opetella sitä, että miten se pilkotaan pieneksi. Ja että se kuulostaa ihan hölmöltä, koska sit sulla tulee se tunne, kyllä mä nyt tohon pystyn. Kukaan vaan meistä pystyy laittaa herätyskelloa herää 6, mennä takas nukkuu. Niin kuin tiedät sä. Että se yrittäisi aina kääntää. Mulla itsellä esimerkiksi
mä lupasin tälle vuotta, että 12 viikkoa lomaa, eli 90 päivää noin. Mä pitäisin lomaa, eli 3 kuukautta. Ja sitten mä rupesin miettimään, että okei, että nyt kun mä kerron ton kaikille, niin se varmaan tietenkin aina aiheuttaa ihmisissä ärsytystä, että miten niin, että miten sä nyt pystyt pitämään, että onko sulla niinku varaa. Ja jengi aina kiinnostaa mun raha-asiat, mä en tiedä minkä takia. Suomalaisia. Mutta eihän sillä ole mitään tekemistä niinku rahan kanssa, jos mä haluan pitää lomaa, vaan sillä on tekemistä sen kanssa, että kuinka fiksusti mä oon käyttänyt sen jäljelle jäävän ajan. Niin mä ajattelen siinä, että ensin mä kalenteroin itselle niinku ne lomat sinne niinku vuosikelloon, että tällöin mä oon niinku lomalla. Sen jälkeen mä pilkon sen niinku auki, että jos mä oon 2 viikkoa poissa aina kvartaalin päätteeksi tai 3 viikkoa, niin mitä se tarkoittaa vaikka niinku euroissa? Mitä se tarkoittaa, mitä mun pitää tehdä sen 2,5 kuukauden aikana, jos mä pidän sen 2 viikkoa kvartaalin päätteeksi niinku lomaa. Ja sitten mä vien sen ihan tiedätkö semmosia niinku päivätasolle, että minkä pitäisi olla tänään niinku totta, jotta tää niinku täyttyy. Ja sitten kans sellainen, että se on vaan tavoite. Niin sit niinku, eihän se haittaa, jos mä pääse siihen 12 viikkoon, mutta sitten mulla on se toinen tavoite, että vähintään 4 viikkoa. Niinku, se on niinku vähintään. Semmoinen haarukka. Niin, ja tää on aina niinku vaikea monesti, kun me aina ollaan niinku täällä tai tuolla. Mutta kun se voi olla semmoinen niinku haitari, haarukka. Että tämän väliin kun pääsee. Kun se antaa niinku tilaa hengittää. Ja sitten ei käy sitä, että sä otat, tää saliesimerkki on tää klassinen, että sä otat 1. päivä tammikuuta ja sitten 17. päivä, että nyt riittää. Hei, Mulla on ihan pakko, vai oliko Eetulla joku polttava juttu? ei, jatko vaan. Mulla on ihan pakko nostaa tähän nyt, kun ollaan päästy jutun juureen kiinni, niin semmoinen aihe tähän vielä pöydälle, kun varmasti monet miettii tämmöisistä jutuista, että nämä on vähän semmoista huuhaata. Tai just vaikka, mitä sanoit, se sängyn petaaminen, mä ostan sen ajatuksen tosta, mutta sitten mä oon monilta kuullut sen, että ne vähän vitsailee ehkä sillä aiheella silleen, että hei, nyt se on lukenut kirjan ja nyt se petaa aina sängyn. Tai nyt se on lukenut jonkun kirjan ja nyt tapahtuu näin ja näin ja näin, just näiden henkisten asioiden niin kuin kanssa. Niin se kysymys sulle siinä, että voisitko avata vähän tämmöisille henkilöille, ketkä miettii lähtökohtaisesti tämmöisiä ikään kuin henkisten asioiden kehittämistä ja tämmöistä juttua tämmöisen niin kuin vitsin kautta tai tämmöisen negatiivisuuden kautta, että miten niin kuin heidän kannattaisi lähestyä tätä aihetta nyt ylipäänsä? No, mä voisin käyttää tässä ehkä esimerkkinä, siis mun täytyy myöntää, että mun niinku kirjojen lukeminen on niinku aika olematonta. Se niinku, mun niinku tiedon saanti on vaikka nämä podcastit tai mä niinku luen somea, kun mä selaan, jos mä seuraan jotain sellaista tyyppiä, jolla on mielenkiintoisia juttuja. Mun pitäisi itse tsempata rehellisesti niinku kirjojen kanssa. Mutta mä voisin tuossa käyttää esimerkki. Mulla oli esimerkiksi sellainen ajatus, että mä en oikein usko tuohon, että jengi herää niinku, tää 5 AM-klubi. Että se on ihan höpöhöpöä. Ja mä oon edelleenkin sitä mieltä, että se on ihan niinku silleen, että ei sillä tavallaan väliä, että milloin sä nyt heräät. Sitten taas toisaalta on sillä aika paljonkin väliä, että milloin sä niinku heräät. Mut mä itse ajattelen sen niin, että kun sulla on se tunne kuitenkin, siinä se negatiivinen fiilis, että toi on nyt ihan höpöhöpöä. Ja niinku, että ei. Mut voisi yrittää kaivaa sieltä omasta elämästä jonkun sellaisen asian, minkä niinku oikeasti, niinku, että mikä on niinku tavallaan vialla, ja siihen haluaa jonkun niinku muutoksen. Että mikä se voisi niinku olla, joku ihan sama mikä. Ja yrittää lähestyä niinku sitä asiaa siltä kantilta, että minkä pitäisi olla totta. Tässä kysymyksessä on voimaa, kun tän esittää itselle tai kaverille. Kun tähän kysymykseen ei voi sanoa, että ei mikään. Tähän kysymykseen ei voi vastata, tiedätkö, että ei käy. Tai ei voi, kun se kysymyshän kysyy, että minkä pitäisi olla totta. Niin vaikka tuossa mäkin mietin, että niinku, mä olin lukenut paljon terveysvaikutuksia kylmästä vedestä. Ja mulla vaikka itsellä oli aiemmin niinku, tosi paha alkoholin käyttö. Niin jossain kohtaa tuli se piste, että piti vähän niinku valita, että lopettaako se alkoholin käytön vai menettääkö jotain muuta. No se on aika kova pala siinä tilanteessa, kun sä ajattelet kuitenkin itse, että no mut hei, että eihän tää ole paha juttu, että tää on vaan hauskanpitoa. Se vähän niin kuin suljet tavallaan silmät siltä, että en mä usko tollaiseen niin kuin sober life, tai en mä usko tähän kylmävesiteoriaan, tai en mä usko, että mä en vaan usko niin kuin mihinkään tohon. Mut sitten mä rupesin niin kuin miettimään sitä, että okei, että jos nyt joku ihminen kerran sanoo, että avanto on oikeasti hyvä juttu,
Mä en voi sietää kylmää niin kuin laisinkaan. Sama niin kuin missään mittarissa. Siis mä rupesin niin kuin miettimään, no minkä pitäisi olla totta, että mä todistaisin itselleni sen, että tämä asia niin kuin on oikeasti näin. Että se onkin ihan niin kuin huuhaa, höpö. No sehän pitäisi olla se totta, että mä menisin sinne kerran, jonka jälkeen mä voisin kertoa, että no oliko se nyt ihan paskaa vai ei. Kun en mä vielä tiedä, kun en mä tehnyt sitä. Se on vaan mun ennakko-oletus, ennakkoluulo. Se on vaan mun joku muuri. Ei se ole mitenkään totuudenmukaista. Enhän mä siis tiedä sitä. Niin mä tajusin silloin, että no sen pitäisi olla totta, että mun pitäisi nyt avata toi ovi ja kävellä toi 100 metriä, avata toi luukku ja mennä sinne. Ei ole niinku, noin 4 asiaa pitäisi olla niinku totta. Ja mä arvostan, että mulla oli siinä muutama hyvä kaveri ja ne niinku tuki ja kannus nyt ihan rohkeasti vaan. Ja mä niinku mietin, että no, ei auta, laittakaa kamera päälle, otetaan tää niinku, tiedätkö, videolle, tää on mulla muistella, kun mä menen sinne ekan kerran. Ja kun mä nousin sieltä, niin kyllä mä sanoin, että se oli mulle ensimmäinen kerta, kun mä tajusin, että hitto, mulla on paljon ennakkoluuloja. Et kun mä ajattelin niinku lähtökohtaisesti melkeinpä kaikesta, että ei toi toimi mulla, ei tää toimi mulla, ei, sä oot erilainen ihminen. Ja sitten mä niinku silloin mä tajusin, että okei, että mun pitää oikeasti viettää peiliä vähän enemmän aikaa. Tuo on aika vahva ajatus. Kun sanoit ton, niin vaikka jotenkin välillä haluan ajatella, että olisi tosi avoimielinen itse nykyään. Ennen on ollut niinku todella, niinku, että ei että omat uskot, mutta nyt kun miettii omaa elämää, niin aika monesti kuitenkin on vielä semmoinen kova tavallaan usko niihin omiin ajatuksiin tai mitä itse ajattelee. Mutta siinä on myös se hyvä puoli. On. Et se on se ehkä se hankaluus, että mistä löytää se tasapaino sille välille, että on se kova luotto ja usko niihin omiin ajatuksiin, mutta mistä löytää ne hyvät ajatukset ja mistä löytää ne hyvät uskomukset tavallaan siihen. Ja tuokin on vähän sellainen, että mikä on hyvä uskomus ja mikä on huono, vaan niin tavallaan ehkä siihen omaan elämään ja elämäntilanteeseen liittyvät, niin se on, se on ehkä se haaste. No mä ajattelen tää itse niin, itse asiassa mulla oli eilen semmonen, mulla oli eilen 2 puhelua peräkkäin ja toinen sanoi mulle, että hyvä Timo, mä oon tosi ylpeä susta, tosta tulee varmaan tosi hyvä juttu. Ja toinen sanoi mulle, mä en ole ihan varma, että Suomen kokoinen markkina, niin voi olla, että se loppuu aika nopeasti. Ja ne on molemmat niinku mulle tavallaan niinku tärkeitä ihmisiä. Mutta toisella oli niinku tämmönen ajatus ja toisella oli niinku tommonen ajatus. Niin sit niinku tavallaan, että lähtökohtaisesti mä ajattelen, että eihän ne ulkopuoliset ajatukset kuuluisi olla tavallaan mun toimintaa rajoittavia uskomuksia tai niinku ajatuksia, vaan niiden ulkopuolisesti pitäisi olla niinku tavallaan, että jos mä nyt oon tappamassa itteeni, niin kannustavia. Että eihän niinku ulkopuolisin kuulu tehdä mun puolesta sitä päätöstä pohjautuen siihen, että mitä se ulkopuolinen itse ajattelee itsestään. Koska nyt ihan selvästi toinen henkilö niinku ajattelee sitä, että toi on niin hyvä juttu, että hän halusi varmaan itsekin tehdä sitä, ja toinen on taas sillä, että ei missään nimessä, koska hän ei välttämättä uskaltaisi, tai hänestä ei olisi siihen. Tai hän haluaisi, että hänestä on siihen, mutta häntä harmittaa, kun hän ei ole siinä, vai joku muu on. Niin toi on niinku se, mä ajattelin, että se mittari niinku sille, että kuka tulee ja niinku kannustaa sua. Ja sanoo, että mä en itse vaikka pystyisi tohon. Ja mulla on itsellä tämmöisiä on niinku totuudenmukainen, rehellinen. Että vaikka toi sun unelma, mä en itse ikin pystyisi siihen. Mä en oikeastaan edes ymmärrä sitä. Mutta jos sä koet, että toi on se mitä sä haluut, niin kyllä mä niinku tuen sua. Ja toi on niinku vaikea. Just aamulla kirjoitin siitä, että pitäisi yrittää niinku ymmärtää muita, mutta ei tarvii hyväksyä, mitä ne toiset sanoo. Mutta yrittää niinku ymmärtää. Ja se on niinku vaikea. Et jos joku nyt sanoo mulle, että mä oon rasisti ja mulla on siihen hyvä syy, niin aiemmin mä olisin varmaan tintannut sitä niinku nyrkillä nenää, mutta nyt mä ajattelen, että okei, no kerro mulle. Ja mä ajattelen silti, että no joo, mä ymmärrän nuo sun kokemukset, mä ymmärrän, että minkälaisia läpi sä katot tätä, mä ymmärrän ton kaiken. Mä en hyväksy sitä, että sä julkisesti tituleerat itsesi rasistiksi, mutta mä ymmärrän kyllä, että mä ymmärrän ton. Ja sit mä oon hiljaa siinä kohtaa. Mä oon itse käynyt pari tämmöistä keskustelua. Mä oon hiljaa siinä kohtaa. Ja hetken päästä, että me päästäänkin sit keskustelemaan. Eli kun ne ennakkoluulot
päästään siihen niinku totuudenmukaiseen keskusteluun, että me ollaan niinku avoimia ja rehellisiä, niin kyllä kaikilla meillä ihmisillä on niinku se kyky niinku siihen, mutta se on vaan pelottavaa, koska se on vaikeaa, koska me joudutaan riisua itsemme kaikesta sellaisesta. Onhan mielipidekin ase. Aika vahva semmoinen. Mm. Ja väärinkäytettynä varsinkin. Mm. Tuo on ehkä tommonen, että niinku, tavallaan agree to disagree tyyppinen juttu, että niinku, pystytään silti niinku keskustelemaan aiheesta ja kuuntelee niitä, mitä toinen ajattelee. Ja ainakin, jos ainahan ei välttämättä siltikään ymmärrä, tai ainakaan, en tiedä, pitäisi varmaan työstää itteeni, mutta itse en välttämättä aina ymmärrä ihan täysin, mutta kuitenkin, että niinku, pystyy silti kuuntelemaan ja koittamaan ainakin ymmärtämään. Ja sitten agree to disagree, jos se on sitten se tilanne. Ja siitä kuitenkin sitä keskustelua syntyy. Ja ehkä muutaman päivän päästä saattaakin ymmärtää sitten, kun on käynyt sen keskustelun ja jotakin napsahtaa ja pystyy katsomaan maailmaa vähän eri silmi. Toi on hankala. Toi on tosi hankala, että kukaan ei ole varmaan tuossa täydellinen, mutta miten jos ton ennakkoluuloasian vie työelämään? Niin mitenkä tuommoisten asioiden työstäminen voi parantaa ja taas kolikon kääntöpuoli, mitenkä se voi heikentää sun kokemuksen mukaan työyhteisössä toimintaa ja muuta? Ja kyllä mä uskon, että se sehän tavallaan automaattisesti heikentää, kun se sun päätös pohjautuu puhtaasti sun omaa vaikka tunnemaailmaa. Niin silloinhan sä et ole yhtään rationaalinen. Sun päätösten kanssa. Jos mietitään johtamista, niin tavallaan vaikka, no mä käytän itteni esimerkkiin, kun mä oon palkannut ihmisiä töihin, niin mä oon aina kysynyt toisenkin mielipidettä. Ja jos on ollut tosi tärkeä rekry, että sieltä tulee olla jotenkin sillä vaikka koko tiimin kanssa tekemisissä ja vähän semmoinen monivaiheisempi rooli, että se tulee tekemään useampaa eri juttua, niin silloin koko tiimi vaikka mukaan, että hei, mitä mieltä te olette, koska se ei ole tavallaan enää siitä kiinni, että mitä mä itse ajattelen, että onko tämä hyvä vai ei, vaan kyse on siitä, onko tämä kulttuurillisesti fitti just niin kuin meille. Ja silloin meidän pitää miettiä, jos meillä on vaikka 10 tyyppiä tässä tiimissä, minkälaisia tyyppejä ne on ja minkälainen se 11 tyyppi pitää olla tavallaan, että minkälaista käyrää se nostaa täällä. Että jos meillä on liikaa tämän tyyppisiä tyyppejä, tarvitaanko me vielä yksi tämän tyyppinen tyyppi, vai olisiko se vastapaino, että löytyisi se harmonia siihen. Ja se on yleensä vaikeaa, koska monesti me rakennetaan tiimejä puhtaasti silleen, että ne on kaikki tyylit. Jos vaikka lokeroidaan vähän ihmisiä, vaikka niin ei saisi tehdä, mutta vaikka väreihin, niin on kaikki vaikka samaa väriä, riippuen siitä, kuka heitä johtaa ja näin poispäin. Niin mä uskon, että siinä tulee aika suuresti se, että miten voittava ja menestyvä se tiimi voi olla. Se tulee sitten diversiteetistä, että siellä on erilaisia vahvuuksia, erilaista osaamista. Ja sitten taas itse mä ajattelen, että henkilö, joka on johtoasemassa, niin pitäisi aina olla jotenkin, tai pyrkii ainakin olemaan mahdollisimman realistinen omista heikoista ja omista kipupisteistä. Se olisi tosi tärkeää, koska vaan silloin sä tiedostat sen ja sä pystyt täyttämään niitä. Että sitten tämmöinen ego-pohjainen johtaja, hän on hyvin vaarallinen tämmöisessä tilanteessa, katsotaan pitkällä tähtäimellä, koska silloin siellä on aina se yksi suhde niihin työntekijöihin, tavallaan se hyvinvointi. Ja tällaiset asiat kärsii pahasti, koska aina ajatellaan, että minä olen oikeassa, koska minä olen tässä asemassa. Ja sehän ei mitenkään totuudenmukaista, että koska sä oot jossain asemassa, että sä olisit vaikka aina oikeassa, tai että sun tapa tehdä on aina se oikea tapa tehdä. Ja kyllä mä itse sitä toivon enemmän työelämältä, että rohkeasti, että vaikka ollaan jossain asemassa, niin ei pelättäisi sen menettämistä sen takia, että myönnetään virheemme tai epätäydellisyytemme tai kehityskohtamme. Olisiko sulla esimerkkiä heittää jostain omasta kokemuksesta tai työelämän tilanteesta sitten? No joo, mulla on 2 esimerkkiä. Ensimmäinen esimerkki tulee aina mieleen, että mä olin just päässyt armeijasta ja mä etin töitä. Ja mulle sanottiin, että mä en pääse tähän sähkömyyntifirmaan töihin, koska he tekee ovelta ovelle sähkömyyntiä. Ja heidän alueena on Espoon Westendi, ja siellä ei kuulemma mun näköisiä kavereita ole, että se ei herätä luottamusta. Jos mä nyt menen koputtaa, että se on kuin Irma-Liisa ovea, että moro, että mites nämä sähköhommat. Ja mä mietin silloin, että mitä helvettiä, että se on tavallaan mahdollista. Et mä olin ollut vaikka Anttilassa töissä,
ja niin kuin näin poispäin. Et mulla oli jo jotain kokemusta niin kuin pohjalla. Että eihän tämä tälleen vaan mennä. Mitä ihmettä? Ja sitten itse asiassa tuo on yksi semmoinen pysäyttävä tekijä niin kuin mulle itselle, että sitten kun mä niin kuin 21-vuotiaana aloitin nuo esihenkilöhommat ja sitten aika nopeasti niin kuin rekrytointi. Mä oon tehnyt niin kuin rekrytointi siis tavallaan koko mun työuran. Se on aika olennainen osa, kun kasvetaan ja kehitytään, että palkataan lisää ihmisiä. Mä oon niin kuin yrittänyt ja mä oon alkupäässä epäonnistunut, mä niin kuin myönnän sen, että mä oon paljon palkannut semmosia tyyppejä, kenestä mä näen, että okei, tonkaan voisi lähteä vaikka bisselle tai tonkaan voisi olla vaikka friendi. Tai aina semmosia niinku hyviä tyyppejä, ketkä tuntuu niinku hyviltä tyypeiltä, tavallaan katsomatta yhtään niinku kauaskantoisemmin. Kun taas sitten myöhemmin niinku uralla mä oivalsin sen, että itse asiassa nämä on mun niinku kehityskohteet ja näitä asioita mä en osaa kauhean hyvin, niin ehkä niinku noihin mun kannattaa miettiä vähän tarkemmin. Et nimenomaan niinku fiksumpia tyyppejä, jotka handlaa just sen niinku tietyn osa-alueen. No tässä myynnin johtamisessa vaikka just tämä, että se itse myynti, kun puhutaan paljon, että johda esimerkillä, niin eihän hyvä myyjä halua, että häntä johdetaan esimerkillä. Ja jos joku on eri mieltä, niin mä haluaisin kuulla perustelut, koska hyvä myyjä haluaa tukea. Ei sitä, että sä näytät sille tälleen se tehdään. Eihän se sitä halua, vaan se haluaa sen tuen. Se haluaa sen, että sä poistat siltä ne esteet siltä. Johtaminenhan on niin kuin palveluammatti. Tuohon, mitä sanoit noista hyvistä tyypeistä, niin tässä nyt kun on 3 vuotta ollut yrittäjänä, niin sanotaanko, että ensimmäiset 2,5 vuotta teki tuon saman virheen. Että niin, varsinkin tuolla myyntipuolella, niin meillä lähti koko myyntitiimi, palkkasin uuden myyntijohtajan, niin meillä lähti sitten sen koko myyntitiimi tavallaan pois, koska ei ollut siihen niinku siihen juttuun, mitä he ei olisi pitänyt tehdä, niin ei ollut oikeasti sopivia, vaan oli vaan mulle ollut semmoisia, että hyviä tyyppejä. Näistä mä näin sen tavallaan ehkä sen potentiaali, mikä on mahdollista. Mutta sitten ehkä niinku nyt on tullut siihen, että kulttuurifit pitää olla, mutta niinku, että se ei pelkän potentiaalin, vaan kyllä sillä sitä jotain osaamistakin täytyy jollakin mittarilla olla ainakin tiettyihin rooleihin. Niin siinä just huomasi tuon oman mokan, mikä tuli, että niinku tosi paljon meni sillä hyvän tyyppi mittarilla, eikä niinkään sillä. Mä näen, että se voi olla positiivinenkin asia, jos se on yksi komponentti. Se ei ole just se ainoa, niin kuin sanoit, että ei ole pelkästään. Jos se on se ainoa, niin se on vähän haastavaa. Se voi olla hyvä komponentti siinä, että itse edellisessä työpaikassa, niin siinä oli työhaastatteluprosesseissa aina kysytään, että tai ne haastateltavat kysyy toisilta, että lähettäisikö me bisselle tämän tyypin kanssa. Niin mun mielestä se on aika hyvä kysymys myöskin pohtia silleen rekrytointitilanteessa. Joo, siis tuohon ehkä vaan täsmentävänä just, että jos se ei ole se ainut. Kyllä. Mutta se on ehkä hyvä semmoinen lisä. Tai en tiedä mitä on varmaan samalla. Et kyllähän se siihen kulttuuri fittii, mutta virheet ehkä siitä, että oli vaan se ainut. Tässä strategisen, operatiivisen eron. Koska siellä operatiivisessa arjessa, niin tuohan on tosi hyvä juttu. Toki nyt riippuu missä kontekstissa, mutta puhutaan vaikka vaikka joku tämmöinen myymälä, vaikka Louis Vuittonin myymälä, käytetään vaikka sitä esimerkkiä, niin se, että siellä on samanhenkisiä tyyppejä, ja ne edustaa sitä brändiä, ne osaa palvella ja kommunikoida asiakkaiden kanssa, tulee vielä keskenään hyvin juttu, niin se heti näkyy se ilmapiiri siellä. Mutta sitten jos me mennään strategiselle puolelle, että jos me ollaan sieltä, että se 4 tai 5 frendiä keskenämme, niin sitten siinä on aina se väärinymmärryksen mahdollisuus on mittava. Niin siihen ehkä mä sekoittaisin sitä mieluummin, että se ei olisi pelkästään tai sitten mä ulkostaisin jotain toimintoja pois. Niin, että se on ehkä enemmänkin lisää tavallaan, mutta se ei voi olla se ydin. Niin, miten mulla olisi välikysymys. Laita vaan, Sulla oli se yksi keissi tuohon itse asiassa Timon esimerkkiin liittyen. Muistatko sun tarina, sun oma kokemus työhakureissulta? Ai tämä vuokranvälitysfirma. Niin. Niin oli. Muutettiinko me silloin kimppakämppää? Joo. Oulusta muutin Helsinkiin ja hain töitä yhdestä nimeltä mainitsemasta vuokranvälitysfirmasta ja tosi
hyvin ilmeisesti meni haastattelut ja kaikki, siinä oli monta vaihetta ja soitti sitten, että, mielellään palkattaisi ja niinku tuo viimeinen vaihe meni varmaan parhaiten mutta niin, kun sä et tunne, tai kun sä oot Oulusta, että pitäisi täällä Helsingissä pystyä ajamaan ja löytää paikkoihin. Mitä? Ja sitten hän soitti siitä, me muutettiin sitten ja sitten me aloitettiin, siinä itse asiassa sillä hetkellä alkoi mun yrittäjän tarina oikeastaan. Että se oli vaan hyvä juttu, mutta sitten me aloitettiin siinä yrittäjähommat, me asuttiin kimppakämpässä ja ne soitti sitten kesäkuussa takaisin. Ja että niin, hei, että haluaisitko sittenkin tulla töihin vielä ja Aatu sanoi, että jos maksaa 6 tonnia kuussa vaan, että tulet pööpöilee sinne, niin sitten voit lähteä. Mutta ei lähtenyt enää sillä, mutta se oli kyllä vähän samantyyppinen tavallaan sillä ei Ihan siinä ihan oikeassahan ne oli sinällään, että en minä edelleenkään löytää paikkoihin, mutta niin. Mut muistan kyllä, kun eilispäivän sen niinku huurun määrän äijällä, mikä oli siinä, että, No se otti niinku, kyllä että päähän. Google Maps on keksitty. Kyllä. Kyllä täällä pystyy vähän ajamaan. Kyllä, mutta pakko rehellisyyden nimissä sanoa, että mun suuntavaisto on kyllä aika hirveä, että sinällään olivat ihan oikeassa sen suhteen, mutta kyllä mä varmaan paikkoihin. Mutta kohtuullisen skarppi kaveri, niin kyllä sä nyt varmaan olisit oppinut kuitenkin siinä viikossa niinku Kyllä. tärkeimmät jutut. Jotenkin niinku vähän Joo, mä en muista tarkalleen sanoja, mutta se oli se pääjuttu siinä kuitenkin, niin se oli, mutta se oli vaan hyvä juttu mulle itselleen, että niinku, siitä alkoi yrittäjäjutut ja sillä tiellä on ollutkin ja oikeastaan vaan kiitollinen sille. Mun mielestä se on jotenkin surullista, kun rekrytointeja tehdään tuolla periaatteella tai niin kuin tommosella mentaliteetillä. Että sitten voidaan ikään kuin heittää tommonen peruste itsellemme. Että jos mä olisin rekrytoimassa ja sitten kaveri sanoisi, että hei, se kaveri olisi muuten tosi hyvä, mutta on Oulusta. Niin eikö se ole vähän semmoinen halpa niin kuin argumentti? No on toi kyllä niinku ihan siis todella ala-arvosta. En toki tiedä, mitä siellä on juteltu suoranaisesti, mutta niin, kuitenkin se oli se, että ei paikkoja tunne, niin tavallaan ymmärtää joo, mutta sitten, että niinku, eiköhän tuo ole semmoinen asia, että täysjärkinen oppii. Tai no en tiedä, onko täysin täysjärkinen, mutta ainakin niinku puoliksi täysjärkinen oppii kuitenkin nuo jutut. Mutta ehkä tosta, niin mikäs sulla on, niinku, jos miettii seuraavaa 10 vuotta, niin mikä on niinku visio? Mitä seuraavaksi? No toi on kyllä hyvä kysymys, että mikä on niinku visio, vitsi, toi on hyvä kysymys ja kyllä niinku tahtotila ja toive olisi niinku oma perhe ihan niinku ehdottomasti. Se on niinku semmoinen tärkeä juttu, että elämä ei olisi pelkästään tämmöistä niinku työhön liittyvää niinku humppaa, vaan olisi niinku oma perhe. Ja kyllä mä sitten ajattelen, että se niin kuin isäksi tuleminen ja oma perhe, niin sit myös niin kuin haluaisin omille lapsille totta kai tarjota sen niin kuin hyvän elämän. Ja hyvällä elämällä mä tarkoitan, että ne perusasiat, mitkä luo sen turvan ympärille, olisi niin kuin siinä. Mulla ei niin kuin mitään semmoista järisyttävän niin kuin suurta sellaista, että musta tulee nyt Jenkkien presidentti tyylistä haavetta vielä, mutta tommonen niinku aika maanläheinen. Ehkä niinku, vähän omat arvot, kun on myös vähän muuttunut tässä vuosien aikana, niin toi on ehkä semmoinen, niinku, mikä niinku, totta kai, että toi on se mun niinku, visio ja haave, niin totta kai pitää tehdä niinku, töitä, menestyä tietyissä asioissa ja vaurastua ja näin poispäin, mutta se syy, että miksi, niin tavallaan ei sen takia, että mä voisin sit niinku, jotenkin paukutella henkseleitä tai esiintyä hienoissa Instagram-kuvissa, vaan enemmänkin se, että se niinku, sillä on joku syvempi merkitys ja se on just se niinku, oma perhe. Totta kai mulla on myös 4 sisarustakin, niin tavallaan mä lasken heidät myös niinku, tähän niinku, mutta semmoinen niinku, visio ja haave ja totta kai se niinku, tekee musta, tai mä haluan olla niinku, esimerkillinen. Ja se esimerkin kautta mä haluan myös taas tietenkin niinku tsempata, varsinkin mun niinku nuorempia sisaruksia, jotka vasta vaikka niinku käynnistelee sitä omaa elämää sieltä niinku täysikäisyyden niinku lähtökuopista, niin että niinku, heillä olisi joku hyvä esimerkki, että okei, tolleen asioita voi tehdä, ja ei kannata aina uskoa kaikkea, mitä muut sanoo, että voi olla myös
helpompiakin tai voi olla vaikeampiakin tapoja, mutta voi olla myös muitakin tapoja kuin se, mitä heille ensimmäisenä väläytellään. Perhe ja semmoinen tasapainoinen elämä ehkä, jos kuuli oikein sen suhteen, että on sitä perhettä vapaa-aikaa ja sitten on mielekästä työtä ja tekemistä. Kyllä, just näin. Että Se kuulostaa ihan hyvältä. Toimiva paketti. Joo. Kyllä. Ei mitään, varmaan muutama random kyssäri vielä siihen loppuun ennen kuin meillä alkaa kello tikittää. Niin No pistetään tästä nopea. Hei, olisitko 10 vuotta vankilassa ennemmin, jos saisit 10 miljoonaa? Eli joo. Mun mielestä tää on aika hyvä kysymys siihen liittyen, että miten hyvin uskoo ikään kuin tulevaisuuteen. Kyllä. En olisi vankilassa. Voisi olla vankilassa sen takia, että se voisi olla mielenkiintoinen kokemus ikään kuin ymmärtää, että kun sulta viedään kaikki ja vapaus. Nythän me ei arvosteta kauheasti meidän vapautta. Niin sit oppisiko sit arvostaa vielä paremmin, että minkälaisia muutoksia se tekisi vaikka. Niin kuin, esimerkiksi nyt kun mun isä menehtyi tovi sitten, niin kyllä se instanttina muutti tiettyjä tapoja mulla ajatella. Niin mä oon katsonut Netflixistä jonkun sarjan, missä joku tyyppi aina menee vaan vankilasta vankilaan. Mä mietin, että toi on kyllä kova jätkä. Jumalista. Mä katsoin sen Suomi-jakson ja mietin, että Suomen vankila, että no joo, no mikä siinä, se olisi mielenkiintoinen kokeilu. Mutta en missään nimessä niinku. Miten pitkään olisit? Siis varmaan 2 päivää. Viikonloppu yli. Voi sanoa kaverille, oli mökillä. Mullakin sille, että ehkä maks 1 päivä. Siis se TV-sarja, mihin mä olisin halunnut osallistua tosi kovasti, oli tää, missä sä saat piilottaa 10 000 euroa ja sitten ne poliisit etsii sen, ja sit sä oot vankilassa sen ajan, kun ne etsii sitä salkkua, missä se 10 000. Niinku, se olisi ollut niinku se, mut muuten niin ei. En minäkään. Ei missään nimessä. Ei. Jos voisit tavata yhden historiahenkilön, niin kuka se olisi ja mitä kysyisit häneltä? Tai historiahenkilö on ehkä väärä sana. Yhden, joka ei enää ole keskuudessamme täällä fyysisessä maailmassa, niin kuka se olisi, mitä kysyisit häneltä? No toi on hyvä kysymys ja mulla olisi niinku 2 ihmistä. Mä kysyisin ensin mun isältä, että miksi, koska se hänen niinku lähtö ei ollut, niinku, se oli hänen oma päätös. Mä kysyisin, että miksi. Mutta muuten niin mä oon aina halunnut keskustella Mahatma Gandhin kanssa onnellisuudesta ja mitä hän on niinku löytänyt sen rauhan. Kova. Joo. Kova. Se oli aika Tyhjentävä. Kyllä. Ja sitten ehkä viimeisenä ollaan aina tykätty kysyä, että mitä ohjeita tai vinkkejä antaisit nuorille tekijätyypeille. No monesti aina sanotaan, että luota ittees, usko ittees, da. Kuultu aika monesti. Joo, niin mä haluaisin sanoa silleen, että sitoudu ittees. Ja se, mitä se tarkoittaa konkretian tasolla, on nyt se, että kun sulla on se joku tavoite, puhuttiin siitä, niin kuin meillä kaikilla, se lähtee siitä, sulla on joku tavoite, niin pilko se niin naurettavan pieneksi paperille. Se ihan niin kuin naurettavan pieneksi. Ja sitten, kun sulla on se tavoite, niin se on pilkottu naurettavan pieneksi, siinä on varmaan voi olla 100 steppiä, jos sä kuvaat ihan niin kuin kaiken. Niin sit meet sillä yksi kerrallaan, aina askel kerrallaan. Niin sen lisäksi, että sä saavutat sun tavoitteen, sä rakennat sun itseluottamusta. Ja se, jos joku, on arvokasta. Törkeä hyvä. Eiköhän me siihen laiteta naula Mä veikkaan, että se on oikein kanteen ja oikein hyvä lopetus siihen. Ja miten tää loppu meneekään? Kiitos Timo, kiitos katselijat ja kuulijat. Jos tykkäsitte, niin tehdäänpä silleen, että suositelkaapas yhdelle kaverille. Tai miksei vaikka 2, mutta suositelkaa podcastia. Niin. Sillä varmaan. Jep. Joo. Siihen voidaan lopettaa. Kiitos kaikille ja ensi kertaa. Kiitos. Hyvä. Kiitos. Kiitos. Moi.